ilta pimenee, alkaa semmoinen niinku New Yorkin syke selkeästi tavallaan niinku vaihtuu ihan päivänvalosta yövaloon, niin se ehkä niinku oikeasti ihan niinku fyysisestikin tuntuu, että pelottaa. Mirjan Mielikäinen pakkaa matkalaukkua kotimaassaan Suomessa. Hän on pian vaihtamassa tutun ja turvallisen ympäristön epävarmaan elämään ja kiireiseen vapaaehtoistyöhön New Yorkin huonomaineisissa lähiöissä. Mirjam on elänyt koko ikänsä pienessä järvenpäässä. Kaupunki tunnetaan kuuluisan säveltäjän Jean Sibeliuksen kotikaupunkina. Järvenpäätä ympäröi puhdas luonto. Kaduilla voi liikkua turvallisesti myös yöaikaan. Mirjam on perheensä ainoa lapsi. Hänellä on ollut aina myös paljon hyviä ystäviä. Muuttaminen meren taakse merkitseekin hyvästä ja suurelle joukolle rakkaita ihmisiä. Just ehkä läksiäisissä niin kuin eilen pystyi silleen oikeasti katsomaan, että tämä on niin kuin tupa täynnä silleen mulle tosi rakkaita ihmisiä, ketkä jotenkin tosi ehdoitta rakastaa mua ja niin kuin välittää musta ja tulee niin kuin arki-iltana paikalle moni suoraan töistä ja varmasti tosi väsyneitä, niin kaikki niin kuin tulee sinne ja juhlii tavallaan ihan tappiasti. Ja monet itkut on itketty ja eilenkin tuli niin kuin niin paljon kyyneleitä vuodatettua ja ehkä se, että tajuu niin kuin sen, että on lähössä ja lähtee niin kuin pois, jättää niin kuin oikeasti semmoisen todella rakkaan sosiaalisen verkoston tänne järvenpäähän ja ketä tässä niin kuin Uudellamaalla on, niin se on aika niin kuin iso tunneskaala ja ei edes pysty ehkä kunnolla kertoa ja selittää, että mitä niin kuin kokee. Muutto New Yorkiin merkitsee siis kotipesän jättämistä lopullisesti, ainakin toistaiseksi. 2 vuotta mitä mä tällä hetkellä ehkä ajattelen mun pään sisällä ja mitä mä niinku tavallaan selviydyn ehkä tästä, että se ei ole lopullista, mutta se pohjimmiltaan on sellainen asenne, että jos Jumala on 2 vuoden päästä, että sun hommat ei ole täällä vielä valmiita ja että mä en ole lopettanut, niin sit mä jään vielä sinne, mutta se saa nähdä sitten. New Yorkissa Mirjamia kutsuu maailman suurin katupyhäkoulu. Pastori Bill Wilsonin perustama Metro World Child on pitänyt katupyhäkouluja yli 30 vuotta ympäri suurkaupunkia. Nykyään järjestö tavoittaa maailmanlaajuisesti lähes 100 000 lasta viikossa. Järjestön päämaja on sijainnut alusta asti Brooklynin Bushwickissa. Siellä on myös Mirjamin uusi koti. On vähän vinolattia ja katot roikkuu ja on hiiriä huonekavereina myös, että olosuhteita, joiden kanssa joutuu elämään ja silleen tietyllä tavalla myös ehkä se opettaa. Työntekijät asuvat vaatimattomissa oloissa. Omat olosuhteet auttavat heitä ymmärtämään paremmin ympäristön lapsia ja perheitä. In New York City, I've learned that there are at least 500,000 children who are living under the poverty line. And we're reaching 20,000 of those children. We are working as Metro World Child in all 5 boroughs of New York City, so that's Manhattan, Staten Island, Bronx, Harlem, and in Brooklyn. And we have over 230 locations around the city that we are preaching the gospel every week. Metro World Childin menestyksen selittää tiimien läheinen kontakti alueidensa ihmisiin. Vanhat keltaiset koulubussit kuljettavat joka lauantai noin 3000 lasta sisäpyhäkouluihin ja takaisin koteihinsa. Tiimit ajavat useasti viikossa ympäri New Yorkia pitämässä katupyhäkouluja. Lapsia kutsutaan pyhäkouluihin henkilökohtaisesti ja tiimiläiset vierailevat alueensa kodeissa viikoittain. Miten sitten tällainen työ on noussut niinkin kovaan kaupunkiin kuin New York? Tarina on riipaiseva, mutta tosi. It was 1961. I was 12 years old. And my alcoholic mother, who felt like in her own life was pretty much at the end of a rope. And her and I were sitting on a street corner. She looked at me and she said, "I can't do this anymore. You wait here." And I watched my mother walk away for the last time. And I sat on that corner for 3 days. No food, no water. Hundreds of people drove by me. Hundreds walked by, but only one stopped. That interesting.
one. Could have been anybody. Could have been a pedophile. Could have been a gang member. But it was a Christian. One Christian man on his way home from work. His own son was in the hospital dying of leukemia. So he had every reason not to stop. But he chose to stop, got out of his truck, walked across the street to where I'd been sitting, put his hand on my shoulder, and asked me one question. Three words, that was it. He said, "Are you okay?" Just a little boy and a very ordinary Christian man. And I used to stutter really bad when I was little. And I tried to tell him that my mother was gone and I was just hungry. And immediately, he went and got his wife. She brought me some food and water. He got on the phone, and five hours after that first point of contact on a street corner, he put me in a church van that took me to a Sunday school camp. That's where I heard the story of Jesus for the first time. Mirjamin tausta on hyvin toisenlainen. Hän on ihmisläheinen, lapsirakas ja itsenäinen nuori, jolta ei ole puuttunut kodin rakkautta. Kun tällainen nuori päättää muuttaa Valtameren taakse epävakaisiin oloihin, ensin harjoitteluun ja myöhemmin pidemmäksi aikaa, myös vanhemmat käyvät läpi suuria asioita. Kyllähän se aluksi oli semmoinen, että ajattelin, että 4 kuukaudeksi lähtee tuonne suureen maailmaan täältä pienestä Järvenpään kaupungista. Ja yksin, kun ei ollut ketään, siis ei minkäänlaisia tuttuja ollut, ei mitään semmoisia yhteyksiä ollut sinne. Pikku se oli semmoinen, että mitähän tästä tulee. Mirjam istui tässä ja mä istun tuolla sohvalla ja Mirjam sitten sanoo mulle, että äiti, että hän on laittanut paperit sinne ja kertoi vähän sitä prosessia ja sitten että sieltä on nyt tullut hyväksyttävä vastaus, että hän lähtee New Yorkiin. No, Mirjam ei nähnyt mun kasvoja, että mä parahin itkuun tuolla. Ja Mirjam kyseli mun tuntoja. Ja mä sitten sanon, että vaikka mä rakastan sua, niin siitä huolimatta mulla ei ole oikeutta sanoa ei. Että kyllä Herra on ihmeellisesti nostanut meitä yhdessä ja erikseen, että me voidaan tällainen luovutus tehdä. Jokaisen elämä on Jumalan kädessä, että sitä ei voi niin kuin sivullinen hirveästi ohjata, eikä pitäisi niin kuin mennä edes vääntelemäänkään ja kääntelemään ja pistämään mitään esteitä, vaan se on vaan annettava mennä. Siis turha sanoa, että se on niin kuin helppoa ollut. Kyllä sen omat taistelut on joutunut käymään myöskin meikäläinen. Suomessa arvostetaan opiskelua ja uraa. Moni nuori etsii taloudellista menestystä, viihdettä, rakkautta ja ystäviä. Mirjam on aivan tavallinen nuori, mutta hän on valinnut lähteä viemään toivoa New Yorkin gettolapsille. No ehkä helpoin syy on se, että niitä ei kukaan rakasta ehkä siellä. Tavallaan niiden lasten lähtökohdat on niin semmosia. Kukaan ei sano niille mitään toivoa. Kukaan ei ehkä sano niille, että hei, että sun ei välttämättä tarvii myydä huumeita tai sun ei tarvii ruveta niin kuin narkkariksi tai sun ei tarvii rupea varastelemaan. Että sä voit olla vaikka lääkäri, sä voit olla lentäjä, sä voit olla pastori, sä voit olla ihan kuka sä haluut. Ja mä oon saanut niin paljon rakkautta mun kotiseurakunnassa ja mun lähipiirissä, niin mä voin vaan niin kuin mennä sinne New Yorkiin ja mä voin niin kuin avata mun sylin ja niin kuin halata niitä lapsia ja olla silleen tiedäksä, että Jumala rakastaa sua ihan samalla lailla kuin mä rakastan sua nyt tässä. Että Jumala on siinä, niin ehkä se mut saa viemään se, että ne ei ole ehkä kuullut sitä vielä. Boys, look at the girls and say, girls, we're gonna take this game! Ladies, are you ready to meet the boys? Tämä on Metro World Childin tutuinta arkea. Kymmenet vapaaehtoiset eri maista tekevät pyhäkouluja niin hyvin kuin osaavat. Ja lapset tulevat sinne yhä uudelleen. Pyhäkouluja on Yhdysvaltain lisäksi jo 5 muussa maassa ja määrä kasvaa koko ajan. Sama konsepti toimii kaikissa kulttuureissa. Kids everywhere are the same. They love having fun. They love playing games. They love being loved, like lots of high fives and hugs. And everybody responds to a message
that is clear, that is easy to understand, that is real life for them. And we apply all those types of principles and people can do them anywhere. You change it up based on the culture. Like here's more of a rap hip hop culture. So we have Bible Man that you saw on Saturday and he's rapping and he's dancing. But that doesn't translate to Romania. But in Romania, they still do the four most important things. They just don't do a rap to them. They will just say them normally. Or they have they put it in a song that's more fit for that culture. So they're doing the same principle, but they've adapted it to their culture. Suomessa asuessaan Mirjam teki seurakunnassaan paljon työtä lasten kanssa. Sen sijaan on hämmästyttävää, millaisen kielitaidon turvin hän tuli ensimmäistä kertaa työhön New Yorkiin. Thank you for this lesson. Se oli niinku tosi hilkulla, että niinku A:n kirjoitin ja se oli niinku, mä niinku rukoilin. Mä muistan, että mä aloitin sen YO-kirjoituksen, kun siellä sanottiin, että nyt saa aloittaa, niin mä pistin käden vaan kokeen päälle. Ja mä olin silleen, että Jumala, jos sä haluat musta ylioppilaan, niin mun on päästävä tästä kokeesta läpi. Ja mä pääsin siitä silleen just läpi. Ja tavallaan niin kuin kielelliset taidot oli niin kuin ihan silleen mitättömät, mutta mä päätin, että ei vitsi, että heikoissa Jumala on väkevä ja voi niin kuin oikeasti käyttää niitä lahjoja myös, mitä meillä ei ole, niin voi niin kuin Jumala antaa. Metro-Worldchildin työntekijöillä on pitkät ja kiireiset päivät. He palaavat alueiltaan illan pimennyttyä, mutta etenkin perjantai venyy yömyöhään lauantain sisäpyhäkoulun harjoituksissa. Sometimes people come and they think, oh my goodness, wow, you guys just threw that together. But it happens not by just throwing it together. It really takes so much preparation behind the scenes on. So Saturday is our Sunday school, so Friday night is when we have a rehearsal. After they've come in from a long week of sidewalk Sunday school, we're going over the Bible lesson, the acting's not right. Hold on, I need to try a different piece of music. That doesn't quite fit. Fix your costume. You need to bring this prop here, there. The teacher has to go through it several times to make sure that they're clear, that they're not rambling all over the place, and so I have them do it several times for each part of the lesson. Most of the time it's a good night if we get out by 12 o'clock, like a.m. But sometimes we go later because you just need to. When you're preaching the gospel, there's no like, oh man, I should have done that better. No, it needs to be on every time. It's, for them, that's the only time they're going to hear that. They're the only time they're going to see that lesson in that whole week. So it needs to be what it needs to be from the very beginning. And that part comes from the rehearsal behind the scenes. When you see the next day that the kids are understanding the lesson, you see them and they are actually applying it to their life, you say it was worth it, because that's why we're here. That's why we do what we do. Our vision here in New York City and around the world has always been the same. That's why we've called it Metro World Child, providing hope, building futures. That was the vision when I first moved here all those years ago to a place in one of the toughest parts of the United States where the government, the police, the school system, the religious system had written this neighborhood off and they said they're hopeless, those kids are hopeless. And I said, no, they're not hopeless. They just don't have any hope. And that's a big difference. Jesus brings the hope. Juuri tämä sai Bill Wilsonin aikoinaan muuttamaan Bushwickiin. Työn alku yli 30 vuotta sitten oli kaikkea muuta kuin kivuton. I was the only white person that lived anywhere around here. There were no white people here. I paid for it dearly. I've been stabbed twice with a knife, 3 concussions, nose broken twice, ribs broken, jaw broken, thrown off of a building in a street fight, shot in the face. I paid a high price, a very high price, but I stayed. Even though we lost the buildings and we had to shut the Sunday school down for almost a year, staff left, I stayed. The money dried up, but I stayed. If I lived on emotions, I would have been long gone. Metro World Childilla on 120 kokoaikaista työntekijää. Joka kevät ja syksy joukkoon liittyy jopa 50 harjoittelijaa. The 4-month internship is definitely intense. It's like missionary style living. It can be a little bit of a culture shock coming to New York City as well. And it can be hard just being in a totally different environment with people that you don't know and you're going out onto streets that you're not familiar with. So sometimes people don't do very well with that.
and they end up leaving. But then you have those people that get through those tough times and they get past their comfort zone. Their life is just, will never be the same again. Juuri näin kävi muun muassa Jessicalle, joka harjoitteli Metro World Childissa keväällä 2013. I arrived and not really knowing what I was getting myself into. There's people from all over the world, so many different cultures and languages, and I come from a smaller state, so it was a little like, what am I doing? But when I got involved and got into everything that Metro offers, it changed me. It trained me up. It taught me how to write lessons, how to preach, how to get on stage and not feel intimidated, how to love on kids and really embrace a different culture that I wasn't used to. And then just in the small times, just slowing down and get to know kids on an intimate level every time when I go out in visitation and knocking on the doors and just watching the kids run up and hug me and it does something to you, it changes you. Jessica palvelee nyt Bootcamp-ohjelmassa. Bootcampissa kuka tahansa voi kokea viikossa, mitä Metro World Childin työ on käytännössä. Vierailija näkee sisä- ja katupyhäkoulut, käy kotivierailuilla ja osallistuu koulutukseen sekä henkilökunnan viikkopalaveriin. Moni vaikuttuu syvästi näkemästään. Osa ryhtyy sponsoreiksi, jotkut palaavat henkilökuntaan. I've seen people come here and give up 1 week of their life to do boot camp, and they've really loved it, and they just made such an impact in their lives that they wanted to come back again so they can come and do the 4 months internship program. And after the internship program, I've seen boot campers come and join the staff as well. So now they're full-time staff people. Millainen sitten on totuus New Yorkista? Useimmat tuntevat kaupungin elokuvista. Turistit pörräävät Times Squarella ja nousevat Empire State Buildingin. He haluavat ikuistaa vapauden patsaan ja ajavat keltaisten taksien kyydissä pitkin Broadwayta. Todellisuus vaikkapa Harlemin, Bronxin tai Brooklynin lasten elämästä on kaukana tästä. Instead of living with a protection, they live for survival. They're trying to survive. They don't know what will happen the next minute. They don't know that if they're going to have a meal on their table the next minute. They don't know if their life is going to be taken away the next minute. So the mindset here, the mindset that we grew up with was survival. Jos siellä on ampumisia ja kuolee ihmisiä ja huumeita ympäri, kyllähän ne tavallaan tiedostaa ne. Ja musta tuntuu, että jopa tietää paljon enemmän kuin minä, mikä on niin kuin, tavallaan tietyllä tavalla satuttaa myös silleen, että okei, että nämä oikeasti tietää niin paljon ja näkee koko ajan kaikkea, mitä mä en edes välttämättä haluaisi nähdä. Ne on niin kuin sellaisia varuilla ja tietyllä tavalla ne niin kuin kovettaa ehkä itteensä siihen, että ei niitä niin kuin hetkäytä mikään. All they knew is like what I knew. Violence in the home, alcohol, drugs, prostitution. That's how I was raised until one man put me in a place where I met the Savior. Myöskään katupyhäkoulujen johtaja Willy Perez ei olisi tehtävässään ilman ratkaisevaa lapsuuden kokemusta. The experience I had the most and why I'm here is at one point someone was giving out flyers when I was 5 years old at the school, and they invited me to Sunday school. And I was coming every single week to Sunday school, and there was one Saturday that I woke up late and I missed the Sunday school bus. And I thought that was, for me at that time, was the end of the world. But about maybe half an hour, 45 minutes later, the lady that was responsible for that area had picked me up in her own car, and she brought me to Sunday school. I mattered. Me being the only one mattered to her. And right there was that moment where I know that God planted that seed, that God really began to do a work in me. And when I got older, I just knew that at some point I had to reach my people in the same way. Sidewalk Sunday School, we teach basically that in order to survive, you need Jesus. You need the Word of God in your life so you can make the right decisions, because it's not about survival, it's about living by the Word of God in this atmosphere, in this environment. It's about surviving, not the way the streets survive, but by the Word of God and making that impact to make better decisions, to make the right choice. You don't have to be like everybody else to be successful, to see a good plan in your life. All you need is God, His word, and to live by Him.
Miriam kuuluu tiimiin 19, joka pitää katupyhäkouluja Pohjois-Manhattanilla Washington Heightsissa. Alueella asuu enimmäkseen Etelä-Amerikasta muuttaneita ihmisiä, jotka puhuvat espanjaa. Seutu näyttää melko siistiltä, mutta pinnan alla vaikuttavat samat ongelmat kuin muuallakin. Miriam on innoissaan työstä Washington Heightsissa. Mä halusin mennä Bronxiin tai Harlemiin, niin nyt mä oon tavallaan siinä välissä, mikä oli tavallaan mulle semmoinen tosi iso kiva yllätys ja mä en edes tiennyt, että sinne tavallaan pääsis. Työ uudella alueella on yhtä aikaa haastavaa ja mielenkiintoista. No, kyllä mä tosi usein aina mietin silleen, että kukakohan siellä on vastassa tavallaan, että onko se iloinen, onko se töykeä, ajatteleeko se, että mä oon joku katolilainen, ajatteleeko se, että mä oon joku kaupustelija. Tosi usein ovissa lukee, että me ollaan onnellisesti katolilaisia eikä vaihdeta uskontoa. Sitten välillä saa vaan tavallaan käy koputtaa ovella ja saa ehkä semmoisen just ovi avataan ja suljetaan ja otetaan ehkä flyeri. Meidän tehtävä on tavallaan vaan luoda ihmissuhteita. Tavallaan sitä kautta, että me tunnetaan ne ihmiset, niin tavallaan se mun elämä puhuu niille. Isoäiti, sen 4 lasta, jolla 2 niistä on 2 lasta. Pian tulonsa jälkeen Miriam alkoikin ymmärtää, että 2 vuotta New Yorkissa ei ehkä riitä hänen kohdallaan. Pahimmillaan hän lähtisi pois juuri kun luottamusalueen ihmisiin on voitettu. Juuri tästä syystä osa henkilökunnasta viipyy Metro World Childissa vuosia. It's a children's ministry, but you can ask any staff member and they have a relationship with the children, the parents, the grandparents, the people in the neighborhood, and it becomes our family. I can tell you that my teenagers that I have coming, they're a part of my family. Washington Heightsin lapsista ja perheistä on tullut Miriamille tärkeitä. Hän haluaa antaa näille ihmisille mahdollisimman paljon aikaansa. Koska työ on vaativaa, välillä on tärkeää myös tuulettua. Vapaapäivinä Miriam lepää tai suunnistaa vaikkapa Manhattanille. Välillä aina haluan tavallaan lähteä pois niistä samoista ympyröistä, missä koko aika on, niin hyvätä tavallaan semmoiseen uuteen paikkaan ja hypätä tavallaan semmoiseen, mitä ei ole ehkä käynyt aikaisemmin. Ja totta kai Manhattani on niin kuin, mä tykkään Manhattanista myös, mutta mä ehkä eniten mä tykkään kuitenkin siitä elämäntyylistä, mikä meillä on tuolla. Ja se on niin jotenkin semmoinen koti. Kiireinen työ ei salli ylenpalttista yhteydenpitoa Suomeen. Vanhempien kanssa Skype-yhteys otetaan viikoittain, ystävien kanssa silloin tällöin. Ajan kuluessa elämä menee eteenpäin niin New Yorkissa kuin Suomessakin. Asiaa ei ehdi arjessa ajatella, paitsi ehkä lomalennolla kotimaahan. Oli kyllä semmoinen jännä olla, että mietin, että onko ihmiset muuttunut, onko mä muuttunut. Tosi monella on just, että on mennyt, että saanut opiskelupaikan jostain muualta ja muuttaa toiselle paikkakunnalle tai ei ole päässyt kouluun. Ja tosi moni on siis nyt kasvanut seurustelemaan ja tavallaan silleen kaikki on mennyt jotenkin elämässä tietyllä tavalla eteenpäin. Kun Miriam lähti Suomesta, hänen tulevaisuutensa oli avoin. New Yorkissa Miriam on löytänyt paikkansa ja noussut omille siivilleen. Kyllä mä tykkään tosi paljon asua New Yorkissa ja se on tosi siistiä, mutta onhan se siis silleen iso muutos. Äiti ei olekaan ihan niin lähellä kuin kuitenkin tuntuu, että kyllä siis edelleenkin saa aluksi varsinkin skypettiin. Mä olin äiti silleen, no pitäähän mun nyt skypettää ja kysyä, niin kuin, että mitä mä teen tästä ja mitä mä teen nyt, mutta onhan se siis iso muutos itsenäistyön New Yorkissa. Mä oon nyt uhrannut tavallaan semmoisen normaalin ihmisen ja normaalin 20-vuotiaan elämän tavallaan niin kuin siihen, mistä mä todellakin nautin. Ja silleen, että se on niin kuin kuitenkin tosi paljon silleen kellon ympäri niin kuin sitä. Niin tosi paljon kaikki odotukset ja kaikki niin tavallaan liittyy niin kuin siihen. What time are we gonna be here? What time are we gonna be here? Mä niin kuin ihailen siinä lastani, että hän ei itsekkäästi pidä sitä rakkautta, mitä hän on saanut, vähän jakaa sen. Miriam varmaan nauttii siitä, kun se näkee, että miten ne lapset niin kuin ne imee sen syli ja rakkauden, mitä se voi niille antaa. Ihan näin fyysisessä kosketuksessa ja ottaa ne polvelleen ja syliin ja rutistaa niitä. Ja se temperamenttisuus ja kaikki tämmöinen, mitä hänen luonteissa on, niin kyllä mä jotenkin ajattelen, että se sopii sinne melkein niin kuin paremmin kuin täällä meillä Suomessa. Ja sitten, että kun ne pienet kädet
kietoutuu Mirjamin kaulaan ja saa sanoa, että Jeesus rakastaa sinua ja minä rakastan sinua, niin se on se lääke, joka hoitaa. There's no way that anybody could do this without the power of God and committing to it, because it's not the easiest work. It's a lot of hours, 90 hours a week. It's going out there, driving in traffic. It's picking up the children that sometimes aren't grateful. And you're thinking, why do I do this? This is crazy. I'm not gonna do this. But it's that commitment inside of you. For me, it's a bit easier because I came from here and I know that I need to be committed, because you don't get taught that on the streets is commitment and integrity and character. So it's commitment, not emotion, but commitment. I still drive my own Sunday school bus here in New York. And people think that's very unusual for the senior pastor of such a large organization to pick up poor children on a bus for Sunday school. They don't know me. Because every week when I drive the bus, you know who I'm picking up. I'm picking up myself. Still, to this day, I'm the kid that was sitting on the corner. That's why this is so real. That's why I still drive the bus. That's why we've started these Sunday schools all over the world, because I understand what it's like to have nobody. I understand what it's like to have holes in my clothes and try to cover them up. I understand what it's like. Metro World Child elää järjestönä mielenkiintoista aikakautta. The doors are opening now to South Sudan, to Nigeria, to Ethiopia. So now, whether it's Latin America, Asia, Central America, the Caribbean, all of these places across the continent of Africa, the one door seems to be opening after another, and the young men and young women are saying, Pastor Bill, train me, teach me, speak into my life, get me ready so we can go and reach a generation now. Myös Mirjamin 2 vuoden seikkailusta New Yorkissa on muodostumassa pidempi aikakausi. Häntä on alettu kouluttaa tiimin johtajaksi. Yön äänet voivat pelottaa välillä, mutta hän, joka nuoren naisen tänne kutsui, on uskollinen.